Tämän Rion konferenssin merkitystä korostaa se, että ihmiskunnan tulevaisuus on todella vaakalaudalla. Ajatelkaapa, että maailmassa on tällä hetkellä noin 7 miljardia ihmistä. Vielä 70-luvun alkupuolella maapallon väkiluku oli vain noin 3,5 miljardia. Vajaassa 40 vuodessa maapallon väkiluku on kaksinkertaistunut. Ja sama suunta jatkuu niin, että tulevina vuosikymmeninä mennään 9 miljardiin, 10 miljardiin, jopa ylikin. Tämä sinänsä ei olisi ongelma, että maailmassa on näin paljon ihmisiä, jos me osaisimme elää ihmisiksi. Mutta valitettavasti kaikkialle maailmaan on levinnyt sellainen ajattelutapa, että ihmisten aineellisen elintason täytyy koko ajan nousta. Että ihmisten täytyy kyetä vuodesta toiseen kuluttamaan yhä enemmän. Jos tällä tiellä jatketaan, ajaudutaan umpikujaan, sillä maapallon luonnonvarat eivät tähän riitä, eikä meidän herkkä elinympäristömme tätä kestä. Ilmastonmuutos on jo vakava merkki siitä, että ympäristön asettamat rajat on saavutettu ja jopa ylitetty. Mitä sitten on tehtävä? Ensiksikin tarvitaan nykyistä parempaa teknologiaa, jolla voidaan säästää luonnonvaroja ja energiaa ja suojella entistä tehokkaammin ympäristöä. Tällä tavalla me voimme pyrkiä sopeuttamaan ihmisen taloutta luonnontalouteen. Toinen tärkeä asia on, että kaikkialla ymmärretään uusiutuvien luonnonvarojen merkitys ihmiskunnan tulevaisuudelle. Niin kauan kuin luojan aurinko paistaa, me saamme elävästä luonnosta vuodesta toiseen kestävällä tavalla hankituksi oman toimeentulomme. Kaikkialla maailmassa näitä uusiutuvia luonnonvaroja on kestävällä tavalla hoidettava ja hyödynnettävä. Maaseudulla tarvitaan ihmisiä, jotka tekevät tämän työn, hoitavat ja hyödyntävät näitä uusiutuvia luonnonvaroja kestävällä tavalla. Tämä meidän Suomessakin on aina muistettava. Ruoan tuottaminen kasvavalle ihmiskunnalle on yksi vaikeimmista ihmiskunnan yhteisistä tehtävistä. Tälläkin hetkellä sadat miljoonat ihmiset kärsivät nälästä ja aliravitsemuksesta. Kun maapallon väkiluku kasvaa ja kun ravintotottumukset muuttuvat, maataloustuotannon pitäisi kasvaa maailmanlaajuisesti 70% nykyiseen verrattuna tai jopa kaksinkertaiseksi. Tämä on vaativa tehtävä, kun parhaimmat viljelyalueet ovat jo käytössä, ja kun ilmastonmuutos monilla alueilla vaikeuttaa maataloustuotantoa. Meidän suomalaistenkin täytyy kantaa oma vastuumme ihmiskunnan ruokaturvasta ja pidettävä omat peltomme kunnossa ja viljeltyinä. Mutta ei tämäkään vielä riitä, että meillä on parempaa teknologiaa ja nojaudumme enemmän uusiutuviin luonnonvaroihin, sillä loppujen lopuksi tässä on kysymys elämän ja politiikan arvoista. Kaikkialla maailmassa ihmisten on opittava painottamaan omassa elämässään ja kaikessa toiminnassaan henkisiä, hengellisiä ja yhteisöllisiä arvoja materialismin ylivaltaa vastaan. Jos aineellisilla arvoilla on liian hallitseva, jos aineellisilla arvoilla on liian hallitseva asema, niin tästä kärsivät sekä luonto että ihmiset. Kaikkialla maailmassa ihmisten on opittava hakemaan elämäänsä tyydytystä muista asioista kuin kasvavasta kulutuksesta. Elämän henkisestä rikkaudesta, henkisestä kasvusta, hengellisistä arvoista, paremmista ihmissuhteista, rikkaasta yhteisöllisestä elämästä perheissä, naapurusten kesken, työpaikoilla ja erilaisten hyvien harrastusten parissa. Elämän ja politiikan arvojen täytyy muuttua nykyistä kestävämmiksi. Mutta hyvät ystävät,
Tähän liittyy erottamattomasti myös kysymys tasa-arvosta ja oikeudenmukaisuudesta. Puhuin aluksi teille siitä, kuinka globalisaatio on kasvattanut toimeentuloeroja maailmassa. Tämä on myös ympäristöongelma. Köyhät ihmiset kehitysmaissa repivät itselleen toimeentuloa ympäristöstä, kykenemättä huolehtimaan siitä, että tämä toiminta olisi ajanoloon kestävällä pohjalla. Luontoa riistetään köyhyyden vuoksi. Samaan aikaan myös näissä kehitysmaissa vauras yläluokka elää leveästi, tuhlaa luonnonvaroja ja pilaa ympäristöä. Mutta samahan on tilanne myös täällä vanhoissa teollisuusmaissa. Pienituloisimmat ihmiset elävät hyvin niukasti ja luonnonmukaisesti. Ne, joilla on paljon rahaa, käyttävät sitä turhuuteen, kerskakulutukseen, rasittavat ympäristöä, tuhlaavat luonnonvaroja. Kun me pyrimme kaventamaan toimeentuloeroja, niin samalla me edistämme ympäristön kannalta kestävää kehitystä. Hyvät ystävät, myös Suomessa meidän on elettävä oikeudenmukaisuuden ja kestävän kehityksen periaatteita noudattaen. Tässä suhteessa meillä on kaikki syy olla huolissamme. Suomi on yksi maailman kehittyneimmistä maista, mutta näemme silti ympärillämme monia epäkohtia. Niihin on päättäväisesti tartuttava ja ne on korjattava. Kysymys on tässäkin ennen muuta oikeudenmukaisuudesta. Elintasomme on korkea, mutta toimeentuloerot ovat suuret. Meilläkin rikkaat ovat rikastuneet ja köyhät köyhtyneet. Tuloeroja on kavennettava. Mutta tämä on vaikea tehtävä sen vuoksi, että markkinavoimat ja vahvat etujärjestöt toimivat niin, että pienituloiset ja vähävaraiset tahtovat jäädä jalkoihin. Presidentin tehtävänä on pitää heikoimpien puolta. Presidentin on edistettävä naisten ja miesten välistä tasa-arvoa. Presidentin pitää toimia niin, että kansan enemmistön tahto voisi toteutua, mutta samalla on pidettävä huolta vähemmistöjen oikeuksista. Ja tämä oikeudenmukaisuuden vaatimus koskee myös eri alueita ja eri alueilla asuvia ihmisiä. Meillä Suomessa on nyt meneillään ennennäkemätön keskittämisen vimma. Keskittävä kuntauudistus ja keskittävä metropolipolitiikka uhkaavat johtaa ennennäkemättömään varallisuuden uusjakoon ja toimeentuloerojen kasvuun tässä maassa. Pääkaupunkiseudun kuntien tavoitteena on, että niiden väkiluku kasvaisi seuraavien 2 vuosikymmenen aikana yli 400 000 hengellä. Tämän vuoksi täällä ajetaan myöskin suurta kuntaliitosta, että saataisiin tehokkaammin keskitetyksi työpaikkoja ja väestöä tälle alueelle. Jos tämä keskittävä metropolipolitiikka toteutuu, kaikki Suomen maakunnat, myös Uusimaa, menettävät väestöään ja alkavat taantua. Maaseudulla ja pienemmissä kaupungeissa asuntojen ja kiinteistöjen arvot alenevat ja suurkaupunkien rikkaat rikastuvat entisestään. Suurkaupungeissa pienituloisten asema käy yhä vaikeammaksi, kun entisestäänkin korkeat asuntojen hinnat ja vuokrat nousevat edelleen. Ruuhkat pahenevat ja palvelujen järjestäminen käy entistä vaikeammaksi. Myös kuntauudistus tähtää asutuksen ja vaurauden keskittämiseen. Maakuntien kokoisten kuntien muodostaminen johtaa väistämättä reuna-alueiden tyhjenemiseen ja keskuskaupunkien rajuun kasvuun. Suurkuntien sisällä varallisuus- ja toimeentuloerot kasvaisivat kohtuuttomasti. Kuntahallinnon keskittäminen puolestaan hävittäisi lähidemokratian. Suomalaisen yhteiskunnan raju keskittäminen olisi vastoin kestävän kehityksen periaatteita. Suomenkin tulee turvautua tulevaisuudessa nykyistä enemmän maaseudun rikkaisiin uusiutuviin luonnonvaroihin. Siksi tarvitsemme tulevaisuudessakin elävän maaseudun ja elinvoimaiset maakunnat.
Meidän tulee elää siten kuin opetamme. Kun edistämme kestävää kehitystä koko maailmassa, meidän on toteutettava sitä myös omassa maassamme. Olen luvannut, että presidenttinä asetan työryhmän selvittämään tämän keskittämispolitiikan seurauksia ja tekemään ehdotuksia paremmaksi tulevaisuudeksi Suomelle. Nyt on jo ehditty sanomaan, että tällaisen työryhmän asettaminen ei voi kuulua tasavallan presidentin tehtäviin. Minä olen pitänyt tässä esikuvana Martti Ahtisaarta, joka asetti aikanaan työllisyystyöryhmän. Se oli paljon kauempana presidentin varsinaisista tehtävistä kuin tämä työryhmä, josta nyt on puhe, koska presidentti osana Suomen ulkopolitiikkaa pyrkii edistämään kestävää kehitystä ja oikeudenmukaisuutta koko maailmassa. Tällä valtakirjalla on puhevaltaa kyllä myös Suomen sisäiseen kehitykseen. Hyvät ystävät, kaikkein pahinta nykyisessä tilanteessa on mielestäni se, että meidän kansakunnaltamme puuttuu tarkoitus ja suunta. Me kuljemme ajopuuna Euroopan yhdentymisen ja globalisaation virrassa. Monet hakevat esikuvia ulkomailta ja maastamme halutaan hävittää suomalaisuuden arvokkaimmat piirteet. Suomen suuri vahvuus on ollut, että olemme rakentaneet maatamme henkisten, hengellisten ja yhteisöllisten arvojen pohjalta. Olemme muistaneet J.V. Snellmanin viisauden, että pienen kansan voima on sen sivistyksessä. Kehitystämme on elähdyttänyt kotiseutuhenki ja maakuntahenki. Kestävät perhearvot ovat olleet yhteiskuntamme luja perusta. Olen syvästi huolissani siitä, että Suomesta ollaan nyt hävittämässä sitä, mikä on meille kaikkein arvokkainta ja jonka vuoksi erottaudumme eduksemme muista maista ja kansoista. Olen syvästi huolissani siitä, että Suomea kehitetään suuntaan, joka on kestämätön, sekä ympäristöllisesti, taloudellisesti että yhteiskunnallisesti. On muutoksen aika, oli todellakin sen kirjan nimi, johon Ilkka Herlin täällä viittasi, kirja, jonka julkaisi vuonna 1974. Työ muutoksen puolesta alkoi jo sitä ennen, ja sen jälkeen se on herkeämättä jatkunut. Tämä suuntataistelu on edelleen käynnissä. Ja se on myös osa tätä presidentinvaalitilannetta. On kaksi hyvin selvästi toisistaan erottautuvaa vaihtoehtoa. Materialistisiin arvoihin perustuva keskittymistä ja eriarvoisuutta lisäävä suuntaus ja sen vaihtoehtona ihmisyysaatteeseen perustuva hajautukseen ja tasa-arvoon tähtäävä linja. Haen vaaleissa tukea Suomen itsenäisyydelle ja puolueettomuudelle. Haen tukea suomalaiselle suunnalle maamme sisäisessä kehityksessä. Haen tukea työlleni elävän maaseudun ja elinvoimaisten maakuntien puolesta. Hyvät ystävät, kiitän teitä kaikkia, jotka olette tähän mennessä toimineet tämän vaalikampanjan tukemiseksi. Joukossa saattaa olla niitä, jotka eivät ole vielä tähän työhön ryhtyneet, vielä ehtii mukaan tähän parhaimpaan vaiheeseen. Nyt on meneillään ensimmäisen kierroksen vaalityön huipentuma huomenna, kun äänestetään, ja sitten edessä on 2 viikkoa vielä jännittävämpää vaalitaistelua. Tulkaa mukaan. Tämä on hauskaa hommaa.